Terve! Juomatestissä olisi Battery Blush. Tämä pitäisi olla vatelman ja ryysyn makuinen energiajuoma. Ja no salorie, eli makeutusaineita käytetty. Kyllä sen tuoksussa vähän jo vattu tuoksahtaa. No, kokeillaan maistaa. Tekipäs höpöä. Kato, mutta tulee aika hyvinkin toi vatunmaku. Onneksi sitä ryysyä ei tuolta hirveästi maista. En tiedä, kuka ryysiä haluaa suuhunsa laittaa. Syödään jotain kukkia. No tätä kyllä pystyy juoda, että tässä ei niin hirveästi tule se makeutusaine tuota perältä. Mutta ei tämä mitään parasta ole, että tuolle voisi arvoisaksi antaa semmoisen 2,5/5. Kyllä tuo niin loppuun juo. Noin, olokaahan immeisiksi. Se on moro.